Петрос коин лумикелло лапсен певе коин казватай Ольга Иванова юхты кого венен муаман келен опастаен мастер-классах. Килван номинациес казватай кудай ностал киностусту муаман келех херодих парахаксе. Куй Ольга харьят тау лапси суаман келех кеве качу махмен кувос йокко. Monien lasten tarhojen taidekasvatukseen kuuluvat musiikki, käden taidot ja erilaiset pelit. Lumikellopäiväkodin erikoisuutena on se, että lapset kuuntelevat ja oppivat lähinnä suomalaisia ja karjalaisia lauluja, runoja ja satoja. Muuten lastentarhan opettajien ohjaamat hauskat leikit ja pelit on myös järjestetty suomen tai karjalan kielillä. Kasvattaja Olga Ivanova on monia vuosia opettanut suomen kieltä 4- ja 5-vuotiaille lapsille. Hän on kerännyt riittävästi työkokemusta alaltaan, voidakseen jakaa sitä kollegoilleen. Olga osallistui menestyksellisesti moniin paikallisiin kilpailuihin ja se kannusti häntä eteenpäin. Marraskuun puolivälissä hän on päässyt parhaimpien lastentarhanopettajien joukkoon Moskovassa järjestettyn yleisvenäläisen opetustyöpajan yhteydessä. Koga vienen masterklassu pietek kahteh vuoroh. Alla vehilisen opastajien kilvan voittajat käydih osuttamah omi neroloi Moskovah. Tänä vuon opastajien loppukilbah yhtoi 23 hengiä. Heil pidi osuttua palenne muaman kielen urokkua, kansallinne kostiumu dagi omua metodistu ruadua. Olga Anatolievna voitti nominaatsies päivykon lapsien kasvattai, kudai maltau kiinnostua lastu muaman kielen. Opetustyöpaja oli haastava ja äärettömän opettavainen. Me kirjoitimme esse ja sitten me teemme video, jotka laita Moskovan ja me kirjoitamme ohjelmat ja tehtävät ja me teemme erilaisia peliä. Mielenkiintoisen tehtävä oli kertoa Karjalasta, koska se on kotimaa. Yleisvenäläinen opetuspaja on jättänyt Olgalle hyvän vaikutelman ja auttanut solmimaan uusia ystävyyssuhteita. Minä olin hyvä mieles, koska meillä on paljon ystäviä ja nyt me voimme kirjoittaa toisille ja kysymme, mitä menee ja niin edelleen. Olga on korostanut, että voitto kilpailussa kuuluu koko lumikellopäiväkodin henkilökunnalle, joka kannusti häntä antamalla pätevää tukea. Minun mielestä tämä kilpailu avutti lapsien kasvattajille ja opastajille osuttua omaa ruadua ja saada uutta kokemusta omah ruadoh. Надежда Мамутова, Константин Николаенко, Никита Лукин, Вестит, Карела Петровской.